Enpä niin edes pääse enää samaan fiilikseen kuin tuo tarkkailijoiden tauko tuossa. Ja tää lehti on jo muutenkin jonkun mäidäs. Vai onks tää voita vai margariini? No onko? Siinä oli ne muut sit tekemät smörgarit, mitkä sä söit. Kun mulla ei onneksi ollut nälkä. Vai ei vai? Mitä? Vittu, äly ammatti plösse ponttoni pureskeli melkein pöydän jalkaa, kun istuttiin tuo kahvilassa äsken briefaamassa Harmaa ja Matkosta. Säkillä ja Boltsilla oli mehevät viinerit ja lasit alkoholitoista viiniin kyytipoikana ja sä sikahemppi kuolasit siihen lattiaan. No en kai, nyt sentään. Joo, kyllä. Mut nyt nuori ystäväni ja aseenkantajani Arto, me ollaan suorassa lähetyksessä, koska lamppu sitten ihan niinku Hanna Nami Nanna lupas, joten ehkä mä otan niin kutsutusti ohjat käteen. Eli äänessä ovat taas pienen talon jälkeen palkkasoturi ja taidevalokuvaaja Rauno Jaatinen. That's me! Sekä vähän vaatimattomampia asioita työkseen harrastava nuorempi ylioppilas Arto Barbara Vesanta. Nykyisin Vantaan Tikkurilassa asustava ikuinen poikamies, vai onks tullut oltua? Vai missä? Mä asun kyllä oikeesti siellä Miko, eli Mikkiksen autot olis Alatikkurilassa, mikä on kylläkin stadin puolella. Ja kukahan tää Mikko tai Mikkis mahtaa olla? Joku rakkauden riuduttava holkipolvinen likörilipittelijä vai? No eikö mun broidi, Vesannon Mikko. Ai jaa. Sillä on nykyisin närepalo lautakorjaamu ja paperikauppa. Ja mäkin oon ollut jeesaamassa siellä sesokiaikaan. Kyllä paperikiviä myydään, varsinkin venäläiset ottaa se sätkän paperissa. Se on ihan ohkas silkkipapru. Tässä on muuten kuva, kun mä kaasuttelin 6,5 Kawasakin kaupan ikkunasta ineen. Kun en mä tiennyt, että siinä ei ole pakki ollenkaan ja iso pyörä karkas käsissä. Joo, ja monta vuotta sitten. Nyt on pakko ihan ekaks sanoa, että sori, tai mä oon pahoillani, kun kanavan pääjohtaja Jacki Harma piipahti äsken fläppitaulun kaiolasta moikkaamaan ja huomautti siitä, että me ei riittävän tehokkaasti toistavan kanavan nimeä eli Radiomafiaa. Tai tämän ohjelman nimeä eli Kotieläinpuistoa. Et mun oli ihan pakko, siis ihan must paketoida se pääpiru puoliväkisin se fläppitaulun kanssa tonne Komoroon. Et toivottavasti Jackin huudot ja huhuilu ei häiritse tämän ohjelman tekemistä. No, se fläppitaulussa oli lainannut Makkoselta, kun Paulille ei ole sillä enää mitään käyttöä, kun ohjelmakaavio ja ohjelmisto on valmis jo koko ensi vuosituhannella. Mä voin vannoa vaikka sormi perseen, se Trauski ei käyttänyt liian kovia otteet, kun se taltutti Jackin. Mä tiesit sä, että Säki oikein nimi on Jakolev. Mikä? Ibrahim Jakolev. Jakolev? Meikö, se suku on kotosi Koilliskunkustani. Se on arvostettu kangaskauppias suku. Voi ja se Harma nimi tulee siitä, kun nuori Ippe tai Ibrahim niin tuli Herttoniemen kansakoulun kolmannelle luokalle harmaa berberitakki tai talvipalttoo päällä. Niin? Eikä osannut suomeksi muuta kuin kiroilla. Aja. Niin, se nimikieli Harmaa, niin jäi sit muotoon Harma. Aja. Ja musabisnekset säkin kiinnostui vasta, kun punk rock tuli Suomeen sotien jälkeen. Onks toi muuten se kuuma linja, kun vilkku toi. Se jäi suora kapulayhteys tänne studioon. Voi vittu, mä unohdin se yhteislähetyksen ihan kokonaan. Eikä josta täällä on suinkaan, vaan jossain päin Suomea samoilemassa. Eli pitkällä patikkamatkalla pelkästään jalan. Joten mä olen vaan onnellinen, kuten Ollikin tässä vieressä, ettei se vääpeli väkisi pakottanut meitä mukaan. Siis kun jostalla on nyt sen vuosiloma. Joo, ja perkelee sekopääsuuta saman tien jollekin jormakkoon jotokselle. Joo. Tyhmästä päästä kärsii koko ruumis, niin kuin Marsu tai Markin aina sanoo, kun se makailee siellä sarkafagissa, niin yrttinaami on kasvanut. Mutta nyt ollaan vähän iloisemmassa seurassa. Stockholm Linesin huviristeilijä Hurrikaanin Bed and Breakfast -baarissa. Eli me Ollin tai tämän isännöitsijä Granströmin kanssa saimme erityistehtäväksemme haastatella tämän huviristeilyn aikana näitä innokkaita Radiomafian Koeläinpuisto-ohjelman kuuntelijoita, joita täältäkin luulisi löytyvän. Aivan varmasti. Ja ihan niin kuin tämä tarjantai, missä Blåbär, eli mustikka. Joo. Kuten se eilis iltainen tittelin kuuluu. Äsken jo totesi, että niin etenkin tämä iloisempi seura ja hilpeämpi tunnelma tekee tosi kutaa.
Huomasko kukaan, että korjasko sen kipparin tai tarjoilijan runkkari se mun konjakki kulho pois? No siinä oli vielä lähes litra jäljestä. Sensitiivi jäljitelmä joo. Ja tää Törnqvistin pörjä, niin ei oo ikinä aikaisemmin edes maistanut piraattipirtoa tai sitä kivihiilikonjakkeen. Mä en nyt haluais puuttua tähän asiaan, mut ei ehkä kannattais niin kiivaa se tarvii tiintata tai kiskoo kitusiin niitä väkeviä, koska me ollaan täällä töissä. Siis eikä yhtään haastattelua on vielä edes tehty. Ja se on sit niin paljon hankalampaa, kun sä heilut humalassa. Ja haastat riitaa ihmisten kanssa. Ihan niin kuin eilenkin, kun multa otettiin sit lopuksi pois se missi kruunu ja titteli ja alennettiin takas ihan tavalliseksi risteilyemännäksi. Et oltais nyt ees tää ilta selvinpäin ja tehtäis ne josta määräämät 3-4 haastattelu, eiks niin, hei Olli? No mikä ettei? No niin. Mä tykkään börja om den här koskenkorva. Ede betre me eller utanis. Ja toinen luoti lävitsi tän asetta pitää toisesta kainalosta saman partion tai tiedustelun roissin aikana mä olisin voinut kuolla kahteen kertaan siellä Grosnin kerrostaloalueella. Niin varsinkin, jos et sä tiennyt, että kumman puolen se sodi. No, se on sitä ammattisotilaa ja palkkasoturi arkipäivää. Koskaan ei tiedä, mistä se luoti läsähtää keskelle otsaan. Kun yksi italialainen karabinieri, laskuvarjo, jääkäri Claudio. Niin se Klade vai? No Klade tai Klaukkis alias Klaustrofobia, kun rakkaan lapsella monta nimeä. Niin kun tää Claudio Banderoli oli Tšetšenia tullessaan vasta parikymppinen iloinen poikaviikari. Ja viikossa muuttui sit juraks nuorisojulkkikseksi ja käveli miinakentän halki yhtenä iltana, eikä mitään tapahtunut. Mut heti seuraavana päivänä sairastui sit siitä minestronekeitosta, minkä se nautti omasta saappaasta. Pakki putos Kaliste Canyonin, kun oltiin ylittämässä sitä köyden varassa vuoron perään. Ja läheiseltä rinteeltä tulitettiin jatkuvasti kaikkea, mitä siellä laaksossa liikkui. Et se pakki oli sit täynnä reikiä, kun se seuraavana päivänä löytyi, kun paareilla kiikutettiin Claudiota sinne paikalliseen Medihelin kyytiin. Vaikkei meistä muut siitä sopasta sairastunut, kun Iva ja Katjuska meni siikasi niistä sienistä. Täältä Tijuana terassilta mä onnistuin löytämään alunperin andorralaisen yökerhotanssijan ja estraaditaiteilijan Rickin, joka nykyisin esittää sitä omaa showtanssinumeroaan nimellä Rick the Dick. Ja Rick, jos kukaan tietää, mistä puhuu, kun hän innostuu kehumaan naista tai hyvää ystäväänsä Suomesta. Ja vaikkei hän ole koskaan koeläinpuisto-ohjelmaa edes kuullut, niin kaikille ohjelman vakkarikuuntelijoille ja innokkaille faneille Rickillä on nyt jotain hyvin tärkeää sanottavaa. Ole hyvä. Well, that's why I'm a promotion, because if I release 10 shows this week, I won't be able to get the, all 10 of them. Yes, yes, I see. The radio. And the program can go play 7 on my radio program. Yes, yes. So, Tallin lahtelainen eläkeläispariskunta Heikki ja Brita Kainulainen on täällä risteilyllä juhlimassa Heikin 65-vuotissynttäreitä, eli onneksi olkoon. Tosin päivän sankari simahti jo hyvissä ajoin hyttikannen käytävälle pehmeälle kokolattiamatolle makaamaan pitkin pituuttaan, mutta Brita jaksaa vielä bailata vai kuinka? No kerrankö tänne asti ollaan eteltu, niin tukkaa potkelleni painan menemään tän pari päivää ja kadun vasta kotona, jos on jotain kaduttavaa. Kun eilenkin, niin mä vasta illalla huomasin, että ei se ollutkaan meidän Heikki, kun mua hinkkas. Kun se on se Rikki, kun se esitteli sitä vehjettä. Niin, mut kiva on ollut jo. Uudestaankin tullaan, jos vaan päästä. Kun se tuottaas. Mua kattelee suoraan silmiin, niin kun aloavasti tää tanssitaiteilija. Et pakko se on jättää Heikki tohon makkaamaan. Ei kaikki pahuta muuten sinne hyppiin. Yes, you come with me. Well, Viko hyppi. Zafama promotion. I won't be able to get mikä se on? You can be there. Katokko se tuot tiskiltä pupellassa, että sä menetti ruusu ihan vaan mua varten. Want to fuck you with me, huh? Well. Täällä on vittu 53 viestiä, että kestä on soittanut ja sitten tekstiviesti, että
Ohjelma seis! Se oli ihan raivoinen, tai huu suoraan huutoon kuin sika. Et mä löin luurin korvaan ja pistin oma kapulla kiinni, kun mullakin on nyt oma kännykkä. Tää mopi rasitimän. Ai toi kevyt kilopainoinen köntti. Oikein ilo kalikka. Joo, kuuluu hyvin koko luonteessa Venäjän viestiliikenne, vaikka muuten pätkii koko ajan. Et saiskohan tähän joku tehoakun tai pidemmän antenni? Vittu et saat sekasi kun pirtele. Tuskin löytyy edes Liettuasta tai Lappajärveltä tollaseen tukkipölkkyyn niitä varaosia. Kun se ei toimi edes samalla tajunnalla kuin tää mun Slenko Vivante Wild Thing. Tän joulun todellinen toivelahja maskuliiniseen makuun. Kun huomaat sä mihin tän langattoman mikrofonin voi ovelasti työntää tai duunata. Kun tässä on niinku snadi pärikarvotustakin ympärillä oikein palkkasatorin morsia. Ja nyt se ilmastointiteppi pysyy, kun mä ajoin säkin pois ne haivelet sen leuan. Pitää sille sumolle tehdä sama juttu. Niin siis, kyöställe vai? Oli se aika rivon näköinen resupekka, kun tuolla yhdessä paikkaa nähtiin tai niinku tavattiin. Dagestanissa vai? Joo! Tai ei siellä, kun yhdessä... Toises mestas, kun tieviä tavallista taistelijaa, ja kyllä se kestäkin jaksaa vielä kävellä, vaikka onkin taas lihannut lisää. Siksi mä sanonkin sitä sumoks ja sua pomoks, kun sä aina pomota. Hei, tiedätkö mitä? Kato. No, jos kestä on sumo ja mä oon pomo, niin sä oot sit homo. Ja vielä aika säälittävä sellainen, vaikka paremmin sulle sopii se Barbara, kun sä tarvitsi ihan sellaisen... Pumpattava Barbara-näköinen, mikä mä ostin niin, lahjaksi yhdelle mun friendille, kun se on vähän sellainen kädetön. Se on yksi Stenmannistiku. Oikein erityisen tunnelmallista alkutalven iltaa minunkin puolestani kaikille Radiomafian koe-eläinpuisto-ohjelman kuuntelijoille. Minä olen Jöstä Sundqvist ja tällä hetkellä lyhyellä voileivän mittaisella marssitauolla täällä Liiskalan Sevettijärven suunnalla Ylä-Savon sydänmailla, missä iltayö alkaa olla jo niin pimeä, ettei metsuri ja metsäteknikko Ilppo Iensuun sytyttämä nuoti, joka on valaise kuin kaikkein lähimpien puiden paksukaarnaiset rungot. Eli elämme vuoden pimeintä aikaa, vai miten sitä tavataan täälläkin päin sanoa? No näin tulkaa sekin asia, niin että siinä asiassa niin vinha perään. Tuossa aikaisemmin, kun päätettiin taivalta minä jalan ja sinä sudittelit sähkön sinisellä Wild Wolf Wagoneer mastolumikelkalla vieressä, niin sä kerroit olevas innokas koe-eläinpuisto-ohjelman kuuntelija, kuten pohjoisen pojat peräkamareissa yleisemminkin. Niin mua jäi vaivaamaan, että mikä sua erityisesti näissä ohjelmissa kiihottaa, vai oliks kiihottaa se verbi, jota sä itse käytit? No oli. Enkä tiedä, että mikä on mennyt sekoittaa niin mun pääni, että mun on pakko niitä kuunnella ja kuulostella, no, vaikka niin. Enitenkin tykkääkin niin tuota hiljaisuudesta, kun ei kuulu mitään. Ei ees omaa supatus, vaikka kuiskuttelis korvassani. Kaikenlaista tärkeitä tekstiä. Siis itse vai? Itteensä sitä parhaiten osaa kato kiusata ja kiduttaa. Kun tietää, mistä sitä ei yhtään tykkää. Kun mäkin itteeni haakun välistä heteroksi. Vai niin? Jos vaan löytyy joku levytoive, niin totta kai se soitetaan. On siellä Pasilassa paikalla muitakin kuin ne kaksi keppihevosta tai Keppa Heikkiä. Eli herroille Jaatinen ja Vesanto vaan tiedoksi, että pää ei jää tähän. Sanoko sä Esa jonkun esimerkiksi englanninkielisen kipaaleen, kun en mä niitä nimiä muista, kun sen kouluvaluvan. No jos se olis sitten mitä sä toivot, tai mä halusin jotakin, niin monkis joku vieläkin naurattaa ne jutut, mitä ne töllössä touhus nää monkisit, kun silloin yhdelläkin niin moppijumalauta päässä ja vielä paskalle moppia. Toiselle tökkästi niin se harjanvarsi perssise, niin vittu mä nauroin koko viikon. Vai niin. Eikä tää nyt niin avonainen oo, miltä tää näyttää, kun nää paljutit vaan vetää tän topin alaspäin. No, ja täällä on sitä paitsi todella kuuma, että hiki vaan valuu pitkinä noroina pakaroitten välissä, vai mitä oli? Sullakin oikein karnevaalikamppeen. Joo, mut nää on vaan lailassa, kun nää on kampaamosalokin kaulokaisen omistajarouva Yvonne Toppelundin karnevaalihöyhenen. Joo, ja mä lupasin vain tuolelle tänne Kalupsen baariin, kun
Näitä on naisihmisen hankala kantaa tai kuljettaa muuten kuin yllään. Ja ne karnevaalit alkaa vasta 8:00, vaan oliko se 9:00? No äsken ne kuulut jatkoa 10:00. Siis, mutta nämä aikataulut elää jatkuvasti, että se voi vielä muuttua se alkamisaika. Mä ajattelin kuule, itse riisuu vielä tän smaragdivihreän merenneidon lurex-puvun pois ja pippaloida pelkissä bikineissä. Onko Rikilläkin on tollanen pelkkä puikon suojus sen kullin päässä? Siis kun tosta voi tulla vielä sanomista. Mut muuten tää Wonderland tai Wonderful Land tapahtumani on alkanut lupaavasti. Ja tää eroottinen koristelu niin on mun mielestä oikeastaan aika onnistunut vai mitä? Tykääks Olli tollasista isoista tisseistä? Kaikkein isoin vekki tai ruminarpi löytyy sit sellaisesta paikasta, mitä mä en nyt tässä rupee esittelemään. Sen mä sain pari vuotta sitten Sohlovan taisteluissa Luoteis-Ingusiassa, kun yks parrakas pamirisissi keihästi mut repuista roikkumaan savitiilis tehdy talon seinustalleen. Siitä oli ikävä keplotella itsensä irti ja kajauttaa tajukankaalle siltä Ahmed Sergojan Abduhallilt, suurvisiiri Mahmudin pojanpojalta, kun sitä sai piestä pitkään ja hartaasti paistinpannulla, kun se oli 207 pitkä, 160-kiloinen rillipäinen roikalle, mut kyllä se loppujen lopuksi sit putos, kun mä panautin sitä paistinpannun kulmalla päähän. Kuulosti ihan yhä lohvikselta, tai lohvasun jallu, kun sekin on taas päästänyt itsensä paisumaan kuin pulla taikina. Sekin. Mutta kyllä se kevään lupas olla taas formus ja alle 150. Niin. Kun se on nyt se uusi raja niissä ylipainosten ikämiesten otteluissa. Kun jos painaa enemmän kuin 150 kiloa, niin pitää olla vakuutukset siltä varalta, että se ruohokenttä tuhoutuu tai menee pelatessa pilalle. Niin kuin missä lajissa? Rugbys vai raivopainissa? Kun mähän voitin puolustusvoimien joukkueen mestaruuden 5 kertaa peräkkäin, kun mä jäin aikoinaan kesäkorporaaliksi sinne Sonkajärvelle sissikomppania ja loppujen lopuksi yleinen sit alikessukset. Nykyisin ne moikkaa majuritkin ja pyytää kyytiin, jos tuo kylillä törmätään, kun armeija tarvii ammattisotilaita, että homma hoituu, niin kuin yksi Näkkälänmata tai Matti nykyisin Eversti sanoo. No joo, men ehdi vaan, hödy jukkis ja tykäromnei, siis ihan oikeesti. Koska tiedät sä, siis me oltiin lievällä lukiossa rinnakkaisluokalla. Mä olin A-luokalla ja sä B-luokalla. Ja kun sä olet oppinut ulkoa niin Pohjanlahden rannikkokaupunkeja, et aina napsahti karttakepistä sormille, kun tuli sun vuoro luetella ne kaupungit. Et sehän oli maantietoluokka, se A-luokka. Lukion ekalta lukion kolmannelle ja mä just kuule Jordaniassa törmäsin kuule Lahden Kari, jos muistat. Just tää sama Kari Lahti, joka telkkarin tietokilpailussa voitti 1 000 000 vedossa, 1 000 000 markkaa puhtaana käteen. Sekä sen Jordanian matkan eli bonuspalkinnon. Ja Kartsakin muisti mut heti sieltä hotelli Häslämin uima-altaat, et Hei, sä olit se tyttö meidän luokalta, kenellä oli luovi jännässä paikassa. Eli täällä toisessa häppärissä. Ja se piti sit oikein tarkistaa heti ja näyttää, että kyseessä on sama henkilö kuin silloin siellä Huhtiahon heinäladossa, kun biologian kerho keräs kasveja koulukokoelmiin. Joo, eikä mitään häiriöitä ole enää tulossa. Sen mä takaisin, et voi olla Rafa ihan huoletta. Joo, kun en tykkää yhtään, et leikkiin varjoilla ruvetaan pelinemään. Et nyt mä musta täällä lönkvaraa, ettei sä pysy vahinko. Kyllä. Vaikka mä kyllä huomasin, että sulla on aika kivat perseet, vai mikä nää on nää kauttapuolella, kun on kunnen no pakaraa tehtiin jumalauta, voisi olla kyllä käyttöä siis ihan oikeesti. Onko se Rafan ystävä edelleen Amerikassa, vai miten sä vaikutat vieläkin niin lohduttoman yksinäiseltä? Tässä on nimittäin meidän purseri Rafael Nilsson alias Rafa. Joo, hän on Jenkkilässä vielä. Tälläkin hetkellä suodaan aamiaiseksi musta munaa, kun Pontus tykkää siitä. No, kukapa ei tykkäisi.
No niin, päästiin patikkareissun tähän mennessä pisimmän taipaleen 68 kilometrin päätteeksi Ilpo Hiesun ja Esa Pönkin kanssa saunaan Kuupankankaan rajavartioasemalle. Ja tässä vieressä lauteella istuu myös yliluutnantti Erkka Kivio, jonka vanhaan rokettirolliin erikoistunut Kive-bänd. Oi oi, muistetaan monista ihmeellisistä tempauksista ainakin täällä Kuupan kankaalla, vai pitääkö paikkansa sellainen tarina tai väite, että jonkun polttari-illan päätteeksi tuolta rajan takaa Venäjän puoleisen Karjalan alueelta bändin pojat käyvät kaappaamassa keikkabussiksi itse asiassa mannerten välisen ohjuksen kuljetuslavetin ohjuksineen päivineen, joten Suomi sai yhden yön ajan olla ydinase valtio ennen kuin ajoneuvo lasteineen palautettiin sitten oikeille omistajille. No, semmoista. Tietty sattuu sillä tällä täälläkin päin, eikä sitä Stoljanov 303 tarttenut et palauttaa, jos kenraali Versti Katsukille olisi joku Mosse tai Lada löytynyt sopivaan hintaan niin kuin edullisesti, kun siellä Sovarkorskista 100 kilometriä lähimpään diskoravintolaan, niin sitä ei mopolla ole kovinkaan kiva yötä myöten ajella, jos tykkää tanssimisesta. No näinhän se on. Ja kuuntelijapalkintona sulle lähtee tää posliininen virtahepo, joka istuu ongella hattu päässä. Ja meitä on lähestynyt kirjeitse myös kuuntelija, joka tiedustelee, kuka oli se ihana nuori nainen tai naistoimittaja, joka radiomafian bileissä onnistui loppujen lopuksi lassoamaan sukkahousuillaan eturivistä sen mukiin menevän näköisen miehen, joka vielä alkuillasta esitteli itsensä Tero Lietteeksi. Tähänkin kysymykseen saadaan vastaus suorassa koe-eläinpuisto-ohjelmassa lauantai-iltana kello 19.21. Tai viimeistään uusina yhteydessä keskiviikko- ja torstain välisenä yönä Radio Mafian kanavalla, joten kannattaa kuunnella. Niin aika muuten tultas toimeen, kun äskälle ei ole muita tuloa kuin se kansaneläkkeen perusosa. Et mä oon nyt kohta 3 vuotta ajanut taksiin. Tai tuurannut yleensä öisin sitä Östmanin kikkeä, kun kikke ajaa mieluummin itse päivällä. Niin. Ajaa! Entäs se tee autokorjaamo? Eikö sieltä niin löytys mitään duunia sulle? No, mä oon ainakin 16 kertaa kolaroinut se kikke, jos mä olin Mersu. Et muuten olisi Mikollakin ollut hommat heikoilla. Joo. Nyt on se tää vakuutusyhtiö maksanut esi jotain 130. No mä kattelin, kun tultiin tänne studiolle Yleisradioon, että sulla on ihan niinku aito taksisuhari nahkablazerin niskasta. No, no, sä oot niinku nahkatakkiin marinoidu tooppahomppeli muutenkin, vai kuinka kauan sulla on ollut toi samaratsi pää? No et sä ajopusa kahtimaan. Jotain 5 vuotta, vähän päälle. Mä arvasin! Hei, mut nyt sä voisit oikeestaan esittää se satelitanssi, niin kuin sä lupasit. Mitä mä oon luvannut, hei? Kohta johtaa kaiuttimista kipakka polkka, jolka taadissa nuori ystäväni, taksiautoilija ja huimapää Arto Vesanto vatkaa itsensä läheks turmaksiin omalla sapelillaan. Mitä ja nimenomaan nahkaisella sapelillaan hurjasti viuhtoinen. Eli ole hyvä, yleisö odottaa. No eikä mä nyt tässä viitin no, ruveta duunaa, kun mä tarkoitin, että jos olis jotain misuun niinku mukana, en mä nyt ala mitään lait. Tai sä itketä rupeet viuhtoa. Kun lupaus on aina lupaus, kun saithän sä viimeksi niitä kastemateja tai dagareitakin, kun mä ostin sulle suklaaleveen. No joo, mut mä olin silloin alle 20. No niin, mie. Eikä täältä kuulu ees mitään musaa. Vahtava meno, tiukka etukeno, herkällä tatsilla, rumpusatsilla, jee, jee, jee. Mahtava meno, tiukka etukeno, herkällä tatsilla, rumpusatsilla, jee, jee, jee. Mahtava meno, tiukka etukeno, herkällä tatsilla, rumpusatsilla, jee, jee, jee. Joo, ja
Sen jälkeen kuljetaan kaikki jono muodostelmassa, peput heiluen ja kassit vipattaen ja väpättäen ja rinnat läpättäen tämän kapteenin pöydän sivuitse tonne estradille. Eli rintamasuunta pysyy koko ajan samana, koska ne kunniavieraat istuvat kaikki tässä pöydässä. Ja vittu, meidän pöytä on tuolla ihan takana, yli 60 metriä tälle tiskille. Mä mittasin. Joo, mut Olli, hei, esiintyjille tarjoillaan tänne lavalle ihan mitä tahansa ja kaikki menee talon tai laivayhtiön piikkiin. No se muuttaa sit tietysti kaiken, kun täältä löytyy jopa jalkajärveläisen pienpanimon päälärin pullottamaa jouluolutta, eli punanuttua. Tosi tänä vuonna vaan telkeessä, kun ne puolen litra palautuspullot on siellä mun byroossa, kun niissä on erilainen kierrekortti kuin yleensä. Ai ne on just niitä pulloja, no, kun sä oot säästellyt tai säilyttänyt. Oi oi. Yliluutnantti Erkkakivi, musiikki tai tämän bändiharrastuksen ohessa sä olet myös innokas radioamatööri ja siltäkin puolelta sulla on monta mukavaa muistoa. No ei joku kaksi tai kolme. No siinäkin. Mutta ne on sitten sitäkin mukavempia kuin housut unohtu laittaa jalakaan, kun oltiin kapteenin kanssa Kajaanissa käymässä ja Toyotassa hajosi lämpäriin, niin riisuttiin housut sitten pois, kun siellä oli radioamatöörien yhteispohjoismainen seminaari Kajaanihallissa ja oluet otettiin siinä kulmankorvassa ja pirusti meni päähän se jouluolut, kun mäkin matkalla lipitin valmiiksi jo itteni juuri, kun Toyotassa oli kuuma kuin saunassa. Kaikki on sattunut, ettei siinä mitään, kun hallissakin huuvettiin kapteenin kanssa kahteen Pekkaa niin kovua, että ne lopettivat sen seminaarin sitten siihen. Vai niin. Oho, mä sen verran juonan välillä tässä tätä suoraa lähetystä, että pysyy kuosissaan se koeläinpuisto-ohjelma ja luetaan tästä pinoon päältä vaikka yksi kirje tai kortti, eli tämä on läpäissyt Pasilan postikonttorin viranomaisten tiukan seulan ja mikä ettei, kivahan näitä nakukortteja on katsella, vielä kun levytoivekin on täytettävissä. Eli Kari Lahti on Jordaniasta asti lähettänyt tämän pelkkään sifonkin huiviin tai huntuun verhoutuneen naisvartalon kuvan ja Kari toivoo kuulevansa, kuinka koeläinpuistossa taas kilistellään kulkusia, eli toivelevynä lähtee sitten soimaan Tractors ja Jingle My Bells. Hetetäänkö lisää löydy? Tirkistellessani riemun reiästä peremmälle konehuoneeseen tunsin, kuinka telttakeppini kohosi ja paimen sauva pystyssä ryhdyin lähemmin tutkimaan tavaraa kuin sarvijaakko tai sähköjänis. Sapeli sojossa pumppasin Petipartnerin penaalista lemmen liisterit, jonka jälkeen suoritimme niin sanotun syväporauksen ja elimen siirron useampaa kertaa. Riipotin mutteria murmelinpesä eli karvakukkulan reunalla ja jo kohta saivat kantokassit taas sellaista satikutia, ettei paremmasta väliä. Kirjoita ja kerro, kuinka koeläinpuisto-ohjelma on vaikuttanut sinun elämääsi osoitteella Radio Mafia, Koeläinpuisto, postilokero 17 00024 Yleisradio. Ohjelmalle kuunnellessa sujuu se seksiakrobatiakin paljon paremmin ja vähän kokeneempikin kissan kaataja saa uusia ideoita, vaikka Hellun Flotkolla olisi lappuluukulla eli rättiviikko ja Japanin lippu pikkupöksyissä. Tähtiradalla kiertää yössä ladallaan, isännöitsijä kun vielä valvoo asukkaiden untaan. Vain katulyhdyt tuikkivaan, kodittomat koirat ruikkivaan, kylvän juurelle kun kertynyt on taas itivalkoista untaan. Joo, mut ei me päästä meidän hyttiin, jos hän makaa pitkin pituuttaa tässä käytävällä. Et jos sen verran edes siirtäisitte sitä sulhasta, et saadaan tää ovi auki, vai nostaaks Olli ton retku helvettiin tosta lattialta? No kyllä mä muuten, mut mä satutin selän siellä höyrysaudas lauteen laeleen, kun mä liukastun ja
Sit innostuttiin hytissä vielä huita se höskää sen toisen ristelemännen kanssa, että oliks se Krisu vai Krisse. Siis ai kuka? No ei, ei täällä on muita risteilyemäntiä kuin mä. Ja sit risteily isäntänä toimii Krister Andersson, joo, joka aikaisemmin esiintyi After Dark-ryhmässä syntisen seksikkään Ginan roolissa, et oisko se sit vähän pelleily sun kustannuksellas? Vähän vai? Siis mä oon tuolla suuressa maailmassa. Itsekin joutunut usein yöpymään vieraiden miesten vieressä, kun sitä ei voi siellä olla aina niin kranttu tai ronkeli. No joo, mut se on vähän eri asia, että makaat sä miehen vieressä vai minä? Ja makaat sä alla vai päällä vai sisäkkäin? Siis älä nyt hyvä mies hermostu, kun... Mä hermostu, no olen naistenkin kanssa joutunut jakamaan vuoteen. Viimeksi toissa viikolla kuoltiin Naumasen Namun kanssa niissä radiomafian räntäbileissä, niin syötiin lukkoon niitten pikkujoulujen pitopaikka lopullisesti. Eli ne ei oo sit siellä sosiaalitalon hissikuilussa, vaan Lietteen Depiksen eli Teron himassa. Ei Peron. Joo, joo, se lähettää sit kaikille kutsuvieraille virallisen kutsun. Eli jos ei kohta kuulu mitään miehestä, niin sitä on auttamatta pudonnut pois niin sanotulta tärkeiden tyyppien listalta, kun mä ja Jösta ja Rossin Hanna ja Vimperin Paula ja Jackie ainakin ollaan jo saatu kutsukortit, samoin kuin Naumasen Namu ja se uusi isotissinen toimittaja harjoittelija Kuusamosta, tää Tuulikosken Teemu, kenet Josper houkutteli kanavalle duuniin. Eipäs, kun se on mies, tai niinku nuori kaveri se Teemu. Kun me oltiin yhtä aikaa taksikurssi, mut jäätti sen kesken, kun sitä pyydettiin radiomafiaa töihin. Ai jaa. Ja sä väität, että nuo rintsikat on jotain jättää pieni tänne tehostekaappi vai? Vähintään D-kupi! Niin ja tossa sen sukkahousut ja sit tollaset röyhelöreunaset naisten alkkarit, mitä se käyttää, kun ne tuntuu kuulemma kivoit farkkujalla, niin kuin tuntuukin. No joo, aiko helehty. Vaikka oli Dagestanissakin yksi ranskalainen Henri, se oli siellä niinku leikkikaluna tai niinku rattopoikana, kun yleisesti ottaen se meininki on ehkä vähän liiankin miehistä tai miehekästä, kun asenveljien kanssa taistellaan ja korkeita kämmenellä läimäytetään olkapäälle niinku hyvin suoritetusta tehtävästä, kun koko kylä on pantu paskaksi tai tuhottu tuusan nuuskaksi, ettei vihollinen voi käyttää rakennuksia väijytykseen. Niin joo, kun ikävintä on ne tarkkaampujat, vaikkei ne naisten alusvaatteet käytä kyllä ikinä. Näin on taas aika jatkaa matkaa yötä myöten kohti seuraavaa taukopaikkaa Kiistilän suunnalla lähes 100 kilometrin päässä, joten kiitetään kaikkia kuuntelijoita seurasta samalla, kun yliluutnantti Erkka Kiven kanssa kuunnellaan öisiä metsän ääniä ennen kuin pikamarssille päästään. Täällä on ilmeisesti joitain petohavaintoja ollut aivan viime päivinä tai öinä, eli mitä tuolla metsässä liikkuu? Siellä läyhki liikkeellä. Levottomasti kulukoo taikka saalista tuntuu hakeva. Läyhki? Niin. Jos ei se ole sitten kapteeni tulossa kotiin yöjalasta. Niin jo. Kännissä karjahtelooko. Viinat on lopussa. Vaikka mä kyllä veikkaan, että se on läyhki. Ja on aika iso. Iso. Kun sillä voi olla tuommoiset hampaat. Että se on reisi poikki, kun se purasoo. Vai niin.